Niilit enemmän aukasin tämmösen ID-tarroja. Semmosia löytyy täällä, että justin tuli postista. Että aukastas nyt tämmöstä, että jos mä oikein osaan, niin minä sitten miksi mä käytän tähän saksia. En mä osaa ajaa ne noudukaan. No niin, avasin pahan tänne. Siinähän niitä on. Tähän näitä oli vain yksi. No, ei vaan oli täällä enemmän. Joo siis. Näitä pystyy tilata Instagramin kautta. Että mä voin laittaa linkin, joskin kohtaa taitaa tulla pyytämään. Niin. Tämmöistä sitten löytyy, että ED-tarroja, no tämmönen yksi isokin, no kiitos katselusta ja tilakkaa turkkilainen kasikarva.